Moro. Hello. Tää kuulostaa joku vanha tietokoneelle tää masina tällä hetkellä. Moi. Olisiko pitkästä aikaa 24H? Mulla on idea. Toki. Tuu. Tosi se ei kuulosta hyvältä, jos sulla on idea. Eiks nää on sit parhempia? Seuraa mua. Jos se on 24H, niin miksi mä oon vessassa? 24H vessassa! Ai sä oot lukenut salaa kommentteja vai missä enemmistö jostain kumman syystä haluaa 24H vessassa? Eiks sä halua? No kai mä haluan. Keksit tätä tekemistä? Mulla on muuta tekemistä kuin istua koko päivä tässä. Ei. Mulla on juttu. Se kamera kuvaa ihan eri paikkaa. Joo. Sä katot tänne, kamera katsoo tonne. Joo. Eli mä keksin sulle kysymyksiä ja tehtäviä lennosta. Ja sen mukaan, jos sä oot oikein, niin saat valita tästä taloudesta yhden asian tänne vessaan. Mitä mieltä? Okei, hyvä. No haluatko sä ensinnäkin vaihtaa vaatteet tänne sopivaksi? Ai sä menet noilla. Väsyttääkö jo? Tässä on mennyt kuin joku 15 minuuttia. Niin, mä tulin nyt ekan kysymyksen. 15 minuuttia liikaa, kun sä etit kysymyksiä. Mä tulin nyt ekan kysymyksen kanssa. Mä keksin tää ite. Ehkä. Ota hetki, mä pääsin suomentaa. Mitä materiaalia vessat ovat yleensä? Niinku vessan pönttö vai vessa? Vessan pönttö. A. Lasia. B. Sementtiä. C. Posliinia. No sä kuulet itekin. Tää kaveri on posliini. Aivan oikein! Mitä sais olla? Ensimmäinen asia. Miks sä haukottelet? Mun 15 minuuttia istunut tässä paikallaan. No 15 minuuttia mun pidetti. Mä voisin ottaa sen... Kännykä. Ei, miksi mulla laitat sanoja suuhun? Pystä ottaa kännykkää. Mä en oo mikään kännykkäaddikti. No nyt sais olla. En mä halua olla kännykkä. Seuraava kysymys on tuntien päässä. So? Mulla on tunneiksi tekemistä, kun saadat sen saven ja leivinpaperin mulle. Savi ja leivin paperi. Niin, samalta kaksi asiaa. Joo, se on tavallaan yksi. Se suojaa mun lattiaa. Mä sanoin, että mulla koko leivin paperi pakko. Onks sä näet oikein? Joo. Sä voit pitää se kokonaan. Ideana on se, että sä voitit se. No odotan nyt hetki. Mä saan käyttää näitä, mitä ne skaapeissa on. Sä saat käyttää mitä vaan, mitä sä sisällä on. Jopa suihkuu. Näytä, mitä sä otit sieltä just. Tällä oli lasikaapissa. Mattopuukko. On siellä vielä kaksi lisää. Miksi hiilkutissa? Hello. Hello, mä löysin... Mitä? Mitä? Tää on mun sivelli. Mistä on siveltimen löysit taas? Kaapista. Mä en luo... Oota. Mä voisin ehkä haluta yhden kysymyksen. Mä haluan kunnon muotoilu siveltimen. Tuhlaat sä sen siihen? Joo. Nää kysymys tosiaan vaikenee ja vaikenee. No okei, okay. Mä tuhlaan. Haluat sä nyt sen kysymyksen? Joo. Nyt on mennyt härityskin tunti. Tää on tosi vaikeaa. Näytäs tän päin. Tää silmän laittaminen kiinni on melkein impossible. Mikä toi on? Se on mun keksimä potus. Okei. Okay. No, mä haen kysymyksen. Kun sä vedät vessaa, minne kyseinen vessa ja sen sisältö menevät? Minne kyseinen vesi ja sen sisältö menevät? Vessa. A. Takas tuon tankkiin, vesitankkiin. B. Viemäristöön. C. Juomavedeksi. Viemäristöön. Eikä? B. Viemäristöön. En mä muista vuodessa, kun se oli. Ja mitä sä halusit tästä? Se muovinen. Valmis! Siis oikein! Uhuhu! Sä saat kaikki. Mä en löytänyt enempää. Joo, ei mulla ole enempää. Kiitän. Ole hyvä. Sun puhelin soi. Mä menen just pyytää sitä, että voiko antaa mun puhelimen, kun mä oon jumissa täällä vessassa. No, mä tulin tänne just sen, kun sä et saa sitä puhelin. Ennen triviaa! Kun se häiritsee mua. Se ei loppu koskaan. Oo. Delfiini vai selin? Se ei ole delfiini. No, mikä se on? Hai. Aivan. Oh. No, sä saa leikkiä niillä. Miksi joissakin yhteiskunnissa pyyhittiin vain vasemmalla kädellä? A. Koska suuri osa ovat oikeakätisiä. B. Oikealla kädellä tervehditään ihmisiä. C. Vasen on kakka käsi, eikä huono käsi. B. Eikä B. Oikealla tervehditään ihmisiä. Niin sä kättelet näin, niin et sä tietenkään halua kätellä tällä, millä sä oot koskenut kakkaa. Aivan oikein! Pyyhit sä vasemmalla vai oikein? Mä pyyhin sillä samalla, millä mä kättelen. No hyvin. Mitä sä haluut? Mun puhelimen! Ai, niin jo, hetki vielä.
Ole hyvä. Sori, mä en ehtinyt vastaa puhelimeen. Oliko sulla jotain tärkeää asiaa? Oh my god. Niin sä et tarvinnut kännykkää? No, siinä vaiheessa ei, mutta nyt se on eri asia. Miten menee? Ihan hyvin tässä vastailen kommentteihin ja kiroan välillä, kun tää muuttuu yhtäkkiä pommisuojaksi ja mä en saa lähetettyä mun kommenttia. Aina kun se katkeaa, niin mun pitää mennä vähäksi aikaa näin, niin sit se taas jostain ottaa se ja sit mä tuun taas näin ja sama toistuu ja... Haluatko kysymyksen? Mielellään, koska mä just rupesin miettimään mielessäni, että mä voisin haluta tänne jotain vähän pehmeämpää kuin tää posliinipönttö. Kriisissä! Mitä ihmiset yleensä hamstraavat? A. Lemmikkejä. B. Sukkia. C. Mitä ne niillä sukilla tekee? Vessapaperia. Mä sain väärän mielikuvan sukkahamstrauksesta. Mitä sä tekisit sukilla? En mä tiedä, pukisin jalkaa. Miks sä itket? Koska mä sain väärän mielikuvan. Okei. Eikä aika surullinen mielikuva. Vessapaperia. Onks tuttu juttu? Kun korona alkoi, se oli aivan tyhjä. Siellä oli muovia vaan ja ehkä muutama rullan palanen, kun joku tuli oikeesti tapellut niistä. Aivan oikein! Vessapaperia! Ding ding ding! Mitä saisi olla? Mitä sä haluat? Ja mä haluan tyynyvilttikasan. Ha! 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 Miten menee? Tämähän on mukava. Ainut. Mikä ei oo mukavaa? Sieltä näyttäis pian tippuvan pisara. Anna, mä halunnut vesikidutusta. Mä halusin rentoutua, enkä saada otsan vesikidutusta. Ota seuraava kyssari. Juu. Entäs mä nukahdan tähän? Niin no se on ihan sama mitä mä tein, kun hapaa täällä vessassa. Tosi se voi olla aika tylsää, katsotaan muuta se. Trivia. Mikä näistä on tieteellisesti oikea termi? A. Kakka. B. Pökäle. C. Uloste, infektivus, niinitus, fesesus. No ku... Kerro meille se vastaus. No siinä on se, että mä en oo ikinä googlannut kakka. Niinku... Onneksi. Mikä se on latinaksi? En mäkään. A, B vai C? Heitä nyt. No mä heitän sit sen tyhmimmän, eli viimeisen. Tää on varmaan sun keksimä. C. Se on mun keksimä. Niin mä huomaan. Mut hei. No hei. Se on oikein. Onks se niinku googletettu oikein vai sun päästä keksimä? Luetaan kommenteista, antaa niitä googlettaa, mikä on kakka. Latina. Mun siellä kattoo niitä kuvia sit kans. Mitä sä haluut? Sä voitit. Mä oon tosissani. Mä haluan mun keskeneräiset mangat. Älä heitä! Oikeesti? Joo! Nämä ovat todella hyviä mangoja. Pärjätsä nyt joku tunnin kaksi? Mun laskujen mukaan mä pärjään puoli tuntia. Nää, lue hitaammin. Joo. Moro! Heippa. Onks sulla ollut kivaa? Miten se nyt sanois, voiko sulla olla kivaa vessassa? Haluatko kysymyksiä? Mielellään. Sullekin. Mikä näistä hahmoista on tunnettu? Meneekö suomen kieli? Mikä näistä hahmoista on tunnettu? Viemäri putkista hahmo. A. Spider-Man. B. Tolonen. Meidän Tolonen. Kuka muukka? Se on Super Mario. No Super Mario, se on putkimies, niinku Luigi. Selitä. Aivan oikein! Super Mario! It's a me, Mario! It's a me, Mario! Kun se menee tällaisen tilan viittiin 21 tunniksi, se alkaa kyllästyttää. Okei, mitä sä haluut? Voisin ehkä haluta mun muutaman kasvin tänne, niin mä saisin kotoisamman olon. Sit mä haluan vielä toisen kysymyksen perään. Jos mä keksin, mun mennään aina hetki aina keksii. Joku pari tuntia. Onks tää joku kukka lähetti? Ensimmäinen. Hänen nimensä on La Bamboo. Oo, idea. Tuo bang bang. Sä voit viheltää pelin poikki. Mä en oo mikään nössy. Aha, haluatko kysymyksen?
Joo. Mä keksin ne tossa sillä välillä, kun sä sisustit sun säädettävää huonetta. Oot sä valmiin? Joo. Okei. Okay. Sä et taida olla valmiin. Mutta mä oon kirjoittanut jotain ihan outoa, mä sain selvää. Mä voin muistella, mitä mä kirjoitin. Mikä näistä otuksista viihtyvät parhaiten kylpyhuoneessa? Joo. A. Torakka. B. Surakka. Surakka. C. Sokeritoukka. Pitikö sun muistuttaa niiden olemassaolosta? Mä muuten yksi päivä aamulla heräsin ja näin yhden. Sitten mä googletin. Missä? Ja se on kuulemma ihan normaalia, että talossa voi nähdä silloin tällöin yhden. No mä tapoin sen enkä ole nähnyt enää yhtäkään. Mikä? Anteeksi, mitä sanoit? Sokeritoukka. C, sokeritoukka. Aivan oikein. Sä tiedät nää. No niin tiedän. Hyvä. Mitä sä haluat? Kannettavaa, koska sarja sai uuden jakson ja... Mitä mä katsoin nopea äsken, sulta taitaa olla 100% akkuu. Sun onnenpäivä. Et saa laturia tänne. No syytä ollakin ja kyllä vai 100%. Sillä katsoo ainakin yhden jakson. Hehehehehe. Patskii jätkäs. Anteeksi, kun mä tulin häiritsemään. Mä oon tullut kysyä kysymyksen, mut ei oo pakko, jos et halua. Mä lopetin jo. Ajaa. Mitäs toivot? No, jos mä veen kylpyyn ja sä pyörit siinä kamera kädessä, niin varmaan uikkarit, että mun ei tarvitse leikkiä Sims-blurraus-stylella, koska mä en jaksa blurrata. Mut et sä pääs sieltä ulos. En niin. Mistä sä valitsette? Hei, mene kaivamaan mun pikkareita. No se on ihan varma. Pakko. No mä katsotaan, saat sitä oikein. Tää on varmaan vaikein kysymys tähän mennessä. Mistä BC-lyhenne tulee? A. Water closet. Vesikaappi. Suoraan suomennettuna. B. Water candy. Vesikarkki. Se on aika herkku. Sitten on semmoinen kysymys, miksi sä suomennat näitä? Ihan sama, että ihmiset ymmärtää. C. Warm closet. Lämmin kaappi. No se on se eko. Water closet. Niin. B, C. Niin. Aivan oikein! Meis mä nyt oikeesti katso sun kaappeja. Joo, en mä pääse täältä mihinkään. No tääpä on hurmaava näky. Mies halailee mun luotaa sinissä, missä on pikkareita. Hei. Sukkia. Hei, tule nyt. Tule tarpeen. Koska mulla ei nyt oo käsi. Saat ite valita, mä en jaksa venkoa sun pikkareita. Noni. Moro. Hello. Naattiiko? Tule vähän yli. No, tää on vähän niin kuin alamäki tänne päin, joten ei voi tulla mitään muuta kuin yli. No, monta tuntia sä ajattelet tossa istua? Tunti? Kaks? Mä veikkaan, että tää vesi pysyy tunnin tällaisena hyvänä. Toodaloo! Toodaloo! Hello! Onko ollut kiva? Musta tuntuu siltä, että mä laitoin niin kuumaan vettä, että mä oon ollut täällä enemmän kuin tunni. Oot sä ollut enemmän kuin tunti? Totta. Olisiko aika lopetella? No... Saadaan muutakin matskuun! Mitä olis seuraavaksi? No mä menen suihkuun seuraavaksi. Sori! Moi moi! Onks valmis? No, täällä ei voi hetkeen mitään kovin järkevää tehdä, koska lattia on ihan märkä, kun tää on niin pieni tila. Kun Todd hulauttaa, niin koko lattia peseytyy ja... Kauanko siinäkin menee? No, mulla on onneksi tää puhelin ja te ootte niin ihana aktiivisia kommenteissa, että mulla on seuraa. Joko se on kuiva? Näin mä. Jos mä rupesin nyt miettimään mielessä, niin mä pystyin avaamaan suuni, että joka kerta melkein kun sä tuut siihen, niin mä haukottelen. Mutta joo, täällä on erittäin kuivaa. No mä rupesin tässä laskeskelemaan, että viime ruokailusta on jo tunteja, että mä voisin haluta jotain, millä mä voisin syödä, koska idea, vaikka mä 24 tuntia, niin idea ei oo paastota.
mikä toi lammaspaastota. Niin mitä sä hymyilet siellä? Hyvä sun on siellä syödä. Hei, pikku possu. Ei, mut mulla on idea. No? Et sä ruokaa saa, vaan sun pitää ite kokata täällä ja syödä. No, miten mä saan uunin tänne? Trivia! Tää kannattaa saada oikein, koska sä saat ruokaa. Muuten seuraava kerran mä en tiedä koska. Missä maanosassa maaseuduilla tunnetusti kakataan vielä tänä päivänä reikään? Maanosassa. A. Eurooppa. B. Amerikka. Pohjois-Amerikka. C. Aasia. Mun vastaus on Aasia. Melkein tuli jo väärä. No, aivan oikein! No, se meni melkein väärin sen takia, koska mä en tiedä mitä mä olin sanomassa. Okei, saat värkit, pääset tekemään ruokaa. Siinä on ekat värkit. Oot spannu. Piti vähän aikaa miettiä mitä mä just kuulin. Ole hyvä. Sillä pääset kokkaamaan. Päällä on. Mä en tiedä teistä, mutta on pelottavaa. Miksi se kuuluu tommonen ääni? Mä rupesin tässä miettiä, että ettei ihan elukaks vedetä, niin millä mä niinku... Mut siis sä voit syödä suoraan pannusta. No, miten mä kananmunat teen? Sä heität ne sisään sitten, kun se kiehuu. Tää tuntuu niin oudolta. Siis yleensä kun mä teen nuudelin, mä teen sen mikron kautta, en näin, mutta... Eli sitten ensimmäinen hetkonen, mä en kyllä kaikkia mausteita laita, muuten tulee tykkyä kamaa. Eli sitten diin muna. Hyvä roskis. Tää kuulostaa joku vanha tietokoneelle tää masina tällä hetkellä. Syöt sä just ruokaa vessan lattialta? Ei mulla kauheen viisas olo oo, mutta syön. Hello! Tuliko syöt jo? Tuli joo ja pakko sanoa, että mä oon jo selannut puhelimesta kaiken mitä sen pienestä täällä menettää kyvyn puhua. Olisiko trivian aika? Kyllä. Triviaa! Alkakoot! No sehän se idea on, herättää tähän päivään. Jos koetat WC-ovea ja siellä on jo joku, niin mitä yleensä sanot tai sanotaan hänelle? A. Anteeksi! B. Onko hyvä kakka? C. Kakkaan alleni, jos et avaa. Mä huutelin pienenä tota, että mä kakkaan ja pissaan housuun, jos ei ovi aukee. Ja sit jos mä olisin yhtään... Jos mä olisin yhtään tota, en niin nössö mitä mä oon, niin varmasti mä olisin silleen, että onko hyvä kakka, mutta ehkä anteeksi on se kohteliainen. Eikä A? Niin. Aivan oikein! Mm. Mitä haluat? Anna mun Nintendo, mulla on Gengar Shiny Breedos kesken. Mitä tapahtui sille, en tarvitse teknologiaa Beatalle? Sitä, että mä tajusin miten tylsää 24 tuntia yhdessä pienessä tilassa on. Hei, onks se on muuten kuivunut noin? Massa. Pohjat ei oo. Ole hyvä. Kiitän. Toivottavasti tulee shiny tässä. Mitä sä syöt? Nudelia. Mä luulen, että se oli sipsiä saanut jostain. Ei. Trivian aika! Onks sulla mielessä mitä sä haluut? Mä oon loppu suoraan. Ainakin mä oon. Joo. Miten? Mihin sä kuvaat? Anteeksi. Miten miehet istuvat pöntöllä? A. Purasitko sä just hampaat yhteyksiä? Joo. A. Halaten vesisäiliöitä. B. Sivuttaen jalat yhteen suuntaan. C. Samalla tavalla kuin naiset. Niin puhutaanko nyt siitä, kun mies on pissalla vai kakalla? Ihan sama. Jotkut miten miehet istahtaa seisoo. Kakalla. Sä sanoit. Siis jotkut miehet istuu kakalla, seisoo ne muuten kakallakin. Joo. Häh? Et sä tiennyt? Miten mies voi kakata, jos se seisoo? Siis se vähän niinku semmonen kyykkii. Miks? Mitä, miksi? En mä oon tehnyt niin, mutta miehet, jotka yleensä seisoo pissalta, niin ne yleensä ei suostu istuu. Mä puhutaan nyt niistä, jotka istuu. No ne, jotka istuu, niin mikä oli... A. Halaten vesisäiliötä. B. Sivuttain. C. Samalla tavalla kuin no, naiset. No samalla tavalla kuin naiset. No niinpä, me ollaan no, samanlaisia ihmisiä. No niin. Mitä sä haluat? Mitä sä haluat? Maalia. Häh? Niin no jutut. Ollos hyvä. Mä en tiedä, saanko mä kaikki värit. Hello. Kiitän. Mä tuun sitten kattelemaan sua pian.
mitä sä oot saanut aikaiseksi? Pian tässä menee jonkun aikaa. Ennen toi selällä oleva delfiini. Se ei oo delfiini! No kato moro. Oot selittää itses. Mä selitän itteni sillä, että minä myös kohtaan mä voitin päivän ruuat itselleni, joten mä tehnyt ruokaa. Joo, elikkä mä annoin nyt vähän parempaa ruokaa, kun ei nyt ihminen voi syödä pelkkää nuudelia 24 tuntia. Oh. Moro. Hei. Kukaan ei ole siis kieltänyt sua syömästä, että sun ei tarvitse tulla niin nälkäisenä, että tuut ovista läpi tai toinen siis kerta. Siis te kameralla sun siihen oveen. Niin, ovista läpi. Onks nää ne maalaukset? Joo, no ne ainoat kuivat, mitkä voi maalata. Ne muut on vielä kuivumassa, kun on niin isoja. Niin pitää vielä. Eli mitä sä syöt? Se oli tässä nää. Mä luulen, että olisiko aika nukkua. Ei, saanko mä mennä noin vaan nukkumaan? Miks sä et? Ai, mua ei kiduteta enää. Ei, mut ei siis sun mä nukku täällä. Niin, mut mua ei kiduteta enää. Ei mä missään kohtaa kiduttanut sua. Tää on ihan niin, huolenpitoa ja rakkautta ja... Mitä sä meinaat, sä oot ruokaa? Kiduteta enää kysymyksillä. Aa joo! Vai eikö sä pese hampait? Ai niin joo. Mä jotenkin... Trivia! Viimeinen todennäköisesti! Mä pärjät sä... Voit sä nukkua tuo rehellisesti? Onks se pehmeä? Oikeesti? Joo. Täällä on yllättävän lämmin kyllä. Ai jaa, toi oli pää! Eiku niin jaa. Täällä on aika kuuma. Voi! Miltäkö mä voisin olla? Voiko Suomessa juoda vessan pöntön vettä? A. Ei. B. Pitää ensin keittää. C. Voi. Se on puhdasta, kunhan pönttö itsessään on puhdas. Miten noin sun liikeen, niin että siellä kameran takana? No kun... Mä taisin Sims-videolla vastata tuohon 24H-videolla, kun mun piti kaivaa vessan pönttöä. Että kunhan tämä pytty, tämä näin on sisältä puhdas... Suomessa. Niin Suomessa. Suomessa, niin sä voit vaikka ottaa näin ja jos sä haluut. Elikkä? Se on puhdasta. Se. En muista mikä se oli. Voi. Niin. Aivan oikein! Sillä pääset pesemään hampaat. Ollos hyvä. Pollos hyvä. Sori. Sit se on muuten mailla vai? Mm-hmm. Vähän semmonen korrapaino olo, mutta... No nyt on vähän... Mukavan olosaa. No siis, niin no. Tää oikeesti alkoi näyttää vähän semmoselta yksiöltä. Eiks tää näytä vähän yksiöltä? Kirjaimellisesti yksiö. Kirjaimellisesti kaikki samassa huoneessa. Joo, mut voin sanoa, että kun menee, sanonko mille asialle, niin täällä on aika kurjaa joku aikaa. Eiku niin joo! Tässä on ilmeellä, mut joo, hyvää yötä. Toivottavasti tykkäsitte videosta, muistakaa painaa sitä motia! Ja tilausta! Enemmistö tilastojen mukaan katsoo videoita, mut ei ole tilannut. Joten jos sinulla kanava on, tilaa! Hei hei, nähdään seuraavassa videossa, öitä. Joo joo, öitä. Haluan sen pistää valon kiinni. Mielellään. Öitä. Öitä. Moi. Sorry.